Mia, älä säikytä asiakkaita. Ne lähtee pois. Älä nyt. Yritän vain piristää paikkaa. On tosi tylsää. Hei, eihän lahjatavarat olekaan jännittäviä. Käyn viemässä toimituksen. Pysy siinä ja ole kiltisti. Selvä? Tervetuloa. Kuinka voin auttaa teitä? Etsi vaimolleni jotakin piristystä, kun hän on sairaalassa jalka poikki. Oo, sitten keksinkin. Ehkä tuollainen. Tuo ei naurata! Missä kortit ovat? Ja ilmapallot? Mia! Mitä teit kaupalleni? Järjestelin tavaroita. Mitä sitten? Rauhassa nyt. Lasken 10. 1, 2, 3. Moi! Haluaisin ostaa maljakon. Niitä on ihan tässä vieressä hyllyllä. Ei, ehkä tuolla. Ei, ehkä sitten tuolla. Missä meidän lasitavarat on? No, minulla oli tylsää ja järjestelin tavaroita. No, järjestelin tämän vahingossa ihan pikku palasiksi. 5, 6, 7, 8! En tiedä mitä teen. Mia on ihana ystävä, mutta tämä ei toimi. Hän ei auta, vaan sotkee. Pakko antaa potkut. Voinko erottaa ystävän? Mia tarkoittaa hyvää. Antaisit hänelle uuden tilaisuuden? Stefani on ihana ystävä, mutta tämä ei toimi. Pakko lopettaa. Voinko ottaa lopputilin ystävältä? Stefani tarvitsee apulaista. Anna hänelle uusi tilaisuus. Mia, anteeksi jos... Mitä sinä teit? No, oli tylsää. Taas, joten kiilotin lattian. Ei, ei, ei! Älä tee muuta kuin se, mitä minä käsken sinun tehdä! Yritin auttaa! Älä! No en autakaan! Otan laparit! Sehän tuli samaan aikaan. Molemmat tiesi, että tämä ei toimi. Niinpä. Pääsenkö tänne töihin? Minulla on tylsää, mutta hyviä ideoita löytyy roppakaupalla. Minusta on vielä paljon apua.